Tervetuloa jälleen kanavalle. Ollaan täällä Kytäjän upeissa maisemissa ja tänään leikitään Garminin tutkilla. Meillä on kaikki fiineimmät lelut mukana. Meillä on isompaa Garminin R50 launch-monitoria, meillä on vähän pienempää R10, sellaista niin sanottua taskukokoista. Sanna Nuutinen, ensinnäkin tervetuloa, ihanaa, että olet mukana. Saat myös, et ainoastaan aktiivinen golf-ammattilainen toisin kuin tämä eläkeläinen tässä vieressä, mutta niin, sä oot myös käyttänyt näitä Garminin laitteita ihan niin kuin töissä, ei nyt ehkä päivittäin, mutta kuitenkin. Niin mitä kaikkea esimerkiksi sä ammattilaisena hyödynnät näistä välineistä? Joo, mä tykkään katsoa esimerkiksi R50 muutamaa numeroa ja tällä hetkellä mulle tärkein on clubpad eli mailan tämä rata. Miten se tulee palloon? Miten se tulee palloon? Yes. Mulla on tiettyjä tendenssejä virheet swingissä, mitä mä teen, että välillä se rupeaa tippua liian sisältä, eli se numero rupeaa menemään liian positiiviseksi. Se on hyvä käydä välillä tsekkaamassa dataa, että miten mä saisin sen nyt vaikka 2 astetta neutraalimmaksi ja mitkä ne fiilikset on ja mitä drillejä mä voin tehdä. Ja sitten laite antaa vahvistuksen sille mun fiilikselle. Sitten etenkin niin talviharjoittelussa, kun Suomessa on vähän ankeat nuo talvet, pystyy hyödyntämään noita grafiikoita, että se antaa sulle sen ball flightin niin visuaaliset lentorolat. Ja sitten sä pystyt itse asiassa pelaamaan sillä myös niin kenttiä. Sä voit käyttää sitä simulaattorina kanssa, mikä tekee treenaamisesta ehkä vähän hauskempaa. Eli onko niin, että tosta löytyy kaikki samat kentät, mitä löytyy Garminin kelloista? Esiladattuna, kyllä. Okay. Eli wifi vaan ja kaikki kentät on käytössä, avot hommaa siinä. Impressive. Aika jees. Sanna puhui tuosta mailan niin tulokulmasta. Sehän on mulle ja Juhalle täysin hebreaa, mutta pitäisikö meidän ottaa siihen liittyen joku skaba? No mun mielestä ehdottomasti. Ja varsinkin, koska tämä liittyy nyt tähän Sannan niin kuin tämän hetken tilanteeseen, että se haluaa sitä seurata. Eli otetaan kisa, lyödään driverilla. Okay. Ja lyödään 3 palloa aina per tehtävä. Mä huudan aina, että mikä pitää olla se mailan tulokulma. Pitääkö se olla vaikka 2 astetta sisältä, 3 astetta ulkoa tai pitääkö se tulla nollakulmasta, seurataan noista laitteista, että miten te onnistutte ja mä annan sitten täysin omavaltaisesti pisteitä ja voittajat saa sitten lämpimänä päivänä raikkaat juomat. Eli toisin sanoen meidän pitää siis sun komentojen mukaan lyödä joko drawta tai fadea tai slicea tai jotain muuta. No siis periaatteessahan, jos sä tuut sisältä ulos, niin pitäisi tulla draw, mutta sitten on myöskin nähty, että joskus voi olla lapa auki, niin sieltä saattaa tulla semmoinen pussifadekin. Siinä on vähän muuttujia. Me ei oteta siihen kantaa, me otetaan nyt vaan siihen clubpathia. Tämä on oikeasti ihmiset äärimmäisen hyvä tapa harjoitella, eli oppii tunnistamaan sen, että mistä suunnasta se maila tulee. Niin ja kuinka paljon? Ladies first. Ladies first. Noniin. Alama laukku. Mitä sais olla? No niin, eli tosiaan 3 tehtävää. Ja kaikki lyö 3 palloa kerrallaan ja se, joka niin 3 pallolla aina saa sen lähimmäksi sitä tavoitetta olevaa lukua, niin se saa pisteen. Paras 3. Paras 3, kyllä. Me lähdetään siitä, että nyt pitäisi tulla 1 aste sisältä ulos. Eli haluttaisiin semmoinen pieni draw niin kuin optimitilanteessa. Eli positiivinen positiivinen 1 aste, yes. Baby draw, niin kuin sanotaan. Itselle täysin mahdoton tehtävä. Mappehan ottaa sen takia vaan parhaan, kun se ei osaa laskea keskiarvoa 3. Tämä lautsi oli muuten täydellinen veto. 0,6. Eli 0,4 asteen Eli heitto. pyöristettäisiin jo niinku... Menikö toi vähän marginaali ulkopuolelle, kun 0,4 astetta heitä? Tämä oli ihan ok. Terve, miten hieno. Tämä on muutenkin niinku tosi hieno, että tämmöisessä niinku hifistelyhommassa niin sä lähdet ammattilaista vastaan. Että niin. Kyllä nyt on tuuristaa, jos... Aktiivipelaajaa vastaan. Me ollaan kuitenkin pelattu toistaiseksi vain eläkeläisiä vastaan. Nimenomaan. Niin. Eli jos mä siirrän palloa vaikka 0,5 senttiä taaksepäin, niin sittenhän se pitäisi tulla. Aivan oikein. Tulla vähän enemmän sisältä. Koitetaan. Pojat samaa mieltä. Se on ihan siinä. En tiedä, se lähti aika paljon oikealle. Tää tuli jo nyt 4 astetta sisältä ulos. Aivan. Se meni vähän liian iso korjaus. Mut siis mä haluan kantaa tommosen hapekkaan drive. Tommosen, kun ite on niinku, välillä tuntuu, että se menee niinku eteenpäin, mutta mä haluaisin kanssa niinku tonne ilmaan. Tonne. Aiku hyvä lyönti, hei. 1,5 sisältä. Elikkä 0,5. 0,4 tavoitteesta 0,4. On niinku paras tähän mennessä. Mut hei,
Kaikki tuli sisältä ulos, eli kyllä niin veto on hallus. Niin. Pisteet siitä. No niin, Hyvä Sanna, Okei. hienosti Hienosti, hienosti. Kiitos. pitäisikö me ottaa tähän semmonen lisää, että jos pitää tulla sisältä ulos ja tulee ulkoilta sisään, niin se on automaatti -1. Oh, joo. Sovitaan näin. No niin, selvä. Joka siis tarkoittaa, Mappehan tietää, että mulla on äärimmäisen vaikea driverilla lyhyt roota. Se oli suora piikki mulle. No niin, Juha. Eli onko se sama tehtävä vai olisi mulla eri tehtävä? Sama tehtävä. Olisi antanut mieluummin ulkoa sisään. 1 asteen Yksi sisältä astetta. ulos. Joo. 1 astetta, niin kuin, eli tuolta vähän ja sitten Yes. tonne. Yes. Jännittää ihan saatanasti. Hello. Mitä jos jännittää rangella, niin kuinka paljon sitten? No älä. 2,4. 2,4. 2,4 sisältä ulos. Ihan hito hyvä. Sai drawn aikaa Juha, mutta sehän onkin luontainen draw-pelaaja. Mutta siis sitä mä olin sanomassa, että siihen aikaan kun Mappe on ollut ammattilainen, niin kuin just ne, että kärimitatkin, että nehän kävi niin kuin askelilla mittaan sen. Kyllä. On se vähän muuttunut tää homma. On ja peli on mennyt eteenpäin. Joo, Tai siis huiput on nykyään paljon parempia, mutta osittain myös teknologian myötä kyllä. saa enemmän dataa tekemisestä. Jep. Vähän niin kuin mitä Sanna sanoi, mä otan se puoli senttiä se eteenpäin. Sitten siitä se tulee. Aivan jäätävä hyviä vetoja. Hei. Vähemmän draw. Mitä se sanoo? 2,4. Identtinen. Identtinen edellisen kanssa. Eikö golfissa tärkeä kuitenkin se toistettavuus? On, mutta nyt pikkusen kompensoit. Jos mä laitan lapaa vähän auki, Ei se vaikuta siihen tulokulmaan. se on totta. Yes. Yes. Jos sä laitat lapaa vähän auki, niin se lähtee suoraan tuonne oikealle. Jos sun mailan liikerata on sisältä ulos, niin pallo lähtee suoraan oikealle. Eli vie vähän eteenpäin vaan rohkeasti. Joo. Rohkeasti vaan eteenpäin. Että... Hiljaisuus vaan. Kato mikä Nyt oli aika lyönti paljon taas. neutraalimman näköinen. Oli aika. Se on fade. Se oli pushi fade, se oli 4,1 sisältä. Mutta hei, 2,4 hyvä, 2,4. eikä yhtään miinuspistettä. Kaikki sisältä kuitenkin. Kaikki sisältä. Hyvä Juha. Juipille pikkupaineet tässä. Erinomaisia. Joo, mä otan vastaan tänne. Kiitos. Ja tämähän on nyt tää 1,0 sisältä, niin tämähän on niinku käytännössä suoraan. Et kyllähän kentälle, jos lähtisi pelaamaan niinku vahvasti drawta, niin kyllähän se saa tulla niinku enemmänkin. Joo. Mä meinasinkin 4. sanoa tossa, kun sä laitoit haasteeksi niinku 1, että oikeastaan kaikki, mitkä on niinku +/-2 sisällä, niin se on aika neutraali, aika suora. Kyllä. Et kyllä mäkin rupeen mun rupee hälytyskellot soimaan, kun se rupee menee 4, 5 ja sille okei, nyt tarvii tehdä pikku korjausliike. Just näin. Mut +/-2 mä oon ihan tyytyväinen. Tarkoitat, että mun 2,4 ei ollut hyvä. Niin sä olit ihan snadisti ulkona. Hälytyskellot alkaa vähän soimaan. Jos sä haluat neutraali Just lyödä, niin, mutta jos sä haluat draw lyödä, niin sittenhän se oli. Just näin. Kato. Ei välttämättä tuu. Oli aika Kato. 1,6 Sisältä. sisältä. Come on. Come on. Eli onko Ei tää riitä. soi? Ei. Kun Ei, 1,4. Ota se 0,4. 0,2 asteen korjaus. Joo. 1/5 palloa keskemmässä tanssissa. Mitä enemmän haluat tulla sisältä, sitä enemmän siirrä sitä palloa taakse. Sehän tulee luonnollisesti Kyllä, sieltä. silloinhan se niinku... Ja fade pallon paikka olisi periaatteessa sit vähän enemmän etujalalla. Yes. Se oli ainakin kärkkäinen. 3,5 sisältä. Hyvä Juho. Sisältä. Sisältä. Vielä ei ole tullut virhepisteitä, hei. Mutta ei ollut tuo korjaus niin oikeaan suuntaan korjattu. Totta. Mut hei, puhutaan 2 astetta. Se on tosi vähän. Mutta varmaan kun kerhopelaaja, kun ne tekee virheitä, kun ne lyö sinne vasemmalle ja ne painaa sen nopeen sinne oikealle ja näin, niin ne ei varmaan niinku tiedä, miten ne korjaa sen virheen. Ne ei tiedä, niinku, mitä ne tekee väärin. Että tämä varmaan niinku auttaa, jos niinku ne pääsee näiden kanssa niinku olemaan, niin varmaan niinku ehkä auttaisi ymmärtää enemmän. Sit, niinku. Kyllä. Eli mun pitäisi nyt periaatteessa saada niin kuin mahdollisimman neutraali kulma tohon, koska mä oon nyt tullut niin kuin liikaa. Onko miinuspisteet? Taisi tulla. Nyt vähän. 0,2 left. Vitsi! Eli Sanna +1, Juha 0, Juho -1. No, Oi. Mutta mä olin todella tyytyväinen, että mä sain sen, se meni 0,2 väärälle puoleen. Mannistele siinä todella yhtään, hyvä. sä saat Tosi hyvä. miinuspisteen. Ei tää ollut nyt mannistelua, kun tää oli kehua. Mä olin fiiliksissä. Pumppaa omia Onnistuin. renkaita. Totta Oli kai. tosi hyvä. Jonkun täytyy. Hyvä oli. Nythän me pelataan sitten seuraavaksi tämmönen vahva feidi. Vahva feidis. Joo,
Tää on sun leipälaji, tää vahva feidi. Niin on, jotkut kutsuu sliceiksi. Me ei mennä ihan siihen asti, mutta me tullaan nyt me tullaan 3 astetta ulkoota. 3 astetta ulkoa. Yes. Eli 3 astetta mailla liikerata täällä vasemmalle tuosta meidän lyöntisuunnasta. Okei, mun pitää vähän muuttaa Kumpi- alkuasentoa. Kumpi sulle on helpompi? Draw on luontaisempi, Draw, joo. mutta mä oon tehnyt paljon töitä, että osais lyödä myös feidi. Joo. Vaikka sitä kentällä käyttäisi ikinä sitä feidiä, mutta sitten just niissä tilanteissa, kun rupeaa lähteä vähän liian iso drawta, niin sit sä osaisit sen vastaliikkeen siihen, että sit sä vet rangelle treenaa vähän feidejä, niin yhtäkkiä sun drawkin alkaa suoristua. Kyllä, juuri näin. Siinä kuunnelkaa ihmiset. Lyönti, mikä siihen pitää lyödä. Hei, minioni-osasto on kas hiljaa nyt hetken aikaa, kun tää vedetään. Feidi. Palloa vähän eteen. Vähän stanssia auki. Ulkoa sisälle. Mm-hmm. Let's go. Täydellinen, hei. Mut se taisi olla vähän liikaa. 1,9. Onks mä miinuksella 1,9? Miinus 1,9, ihan helvetin hyvä Siis lyönti. paljonko piti tulla? 3. 3. 3. Sehän on jos Sehän on. Onko se Mannisen stokkiveto? Oh. No se on siellä 8 paikkeilla lähempänä, mutta äskenhän se sai kiinni tuosta drawsta. Niin, mä oon huolestunut. Mä oon kans huolestunut. Oli Sanna hyvä veto, hei. Kato. Nyt kääntyy enemmän. Nyt on eri. Pitäisikö sun tätä feidiä alkaa kuitenkin syöttää? 1,6. Edelleen niin vähän. Joo. Tää nyt taas Ja tuntuu vahvistaa sulle sen, siltä, että sä tuut tosi tää paljon. vahvistaa sen, että se sun fiilis ei todellakaan ole aina oikein, koska musta tuntuu, että mä vedin aivan ekstriimi. Joo. Ja se oli edelleen siinä +/-2, mistä mä puhuin. Kyllä. Todella hyvä veto. Okei, no nyt hullutellaan vähän nyt sitten. Vedetään vähän isompi. Noniin. Olisiko siinä? No, nyt oli vahva feidi. 2,6. Okei. Ihan helvetin hyvä. Hullutellaan. Mutta eikö toi aika makea fiilis, kun sais vetää ihan tommosella slice-fiiliksellä ja sit se tulee melkein suorasta Niin, kulmasta. Se on niin. ihan paras. Niin. No niin pojat, se olisi se sama 0,4 nyt. Kova, tarkentaa. kova. Aika hieno. Nyt on haastava Juhalle ehkä tämä. Ei oo. Eikö? Mä oon nykyään feidi pelaaja. Ai jaa! Koska sä oot kattonut US Openia ja siellä vedetään Oakmontissa pelkkää feidiä. Koska mä oon ihan saman kaliberin pelaaja. Totta kai se on. Eli ulkoa. Ulkoota 3. Stanssi auki. Mhm. Lapa auki. Lapa auki tulos. Lapa suoraksi. Lapa suoraksi tulosuuntaan nähden. Joo. Nyt hullutellaan, voi sanoa. Nyt hullutellaan. No ei tuu, kun nyt mennään niin sisään kuin voi olla. Mut oliko siinä lapa vai klappäät? Klappäät. 3,1. Eli Mutta lasketaanko, jos on väärän puolen Vain kierre? klappäät, pitää vaan tunnistaa klappäät. Ei Tuliko ollut tosta puhettakaan. miinuspiste? Ei tullut, kun se oli 0,1 vaille täydellinen. Mutta mulla oli se 0,1 vai täydellinen. niin, elikkä miinus. Ihan vähän maistuu niin karvas, Mut kun nyt- paino hirviä Miten se voi hukin painaa tuonne No, kainaloon? lapa oli kiinni. No, lapa- Se oli niin sanottu hihahukki. Hihahuu. Double cross, aina autissa. Vanha kaveri. Lapa kohteeseen ja sit vedät sinne vasemmalle, niin se menee sinne. Noniin, No Tonne. niin. No se ei Oliko ollut toi niinku- vasemmalla. 1,6 vastaan. Hyvä. No mutta tässä me taas nähdään, että se lapa määrittää niin paljon. Kyllä. Se voi treenata sitä klappäättiä kuinka paljon vaan, mutta jos lapa on päinvastaiseen suuntaan, niin No ei noissa nyt ollut kuin 90 metriä sektorissa eroa. Ja se oli myös 90 metriä pitkä, mikä oli siinäkin. Se, Totta. niin se on ihan tuossa kävelymatkan päässä, että noin muut on kuitenkin. Mutta siinä. nyt pelataan klappäättiä. Yes. Okei. Tosta. Ja sit mä oon niinku... Joo, kyllä tää I got this. Mm. Oli vähän auki nyt, mutta... 2,7 oikealle. -1 siitä. Yes. En oo yhtään Sä oot nyt hieno. yhdessä pisteessä kiinni ja saamassa yhden miinuspisteen. En ala. Niin nollinen En tällä. ala. miten se sitten yhtäkkiä voi Miten se niinku voi muuttua niinku ihan päinvastaiseksi? Niinku, miten se voi muuttua niinku 5 astetta väärään suuntaan? No se on hyvä kysymys. Se on hyvä. Niin, Että tervetuloa kerhopelaajan arkeen. Tällaista tää on. Ja nämä oli siis peräkkäiset tiit. Niin. Äsken oli niinku, nämä oli molemmat paar nelosia tossa ja toinen OB vasemmalla, toinen oikein. No niin Mannisto, nyt on niinku 3. syömään käskis. 3 astetta. 3 astetta ulkoilta sisällä. Sehän on mulle semmonen maltillinen. Niin on. Kato tämä. Nyt on nätti. Nyt Terve. on aika kiva. 3,3. Ai, että kun se oli hyvä lyönti. Se oli hyvä kyllä. lyönti. Tosta olisi voinut antaa jonkun ekstra pisteet. Älä nyt rupea antaa pallo täältä on mitään. väylällä. Ei me anneta ekstra pisteitä. Kaikki kuuli. Minä otin sen ekstra pisteen, vaikka ei olisi virallinen.
Oli kyllä hyvä veto toi. Oli. Ihan sairaan hyvä lyönti. Eli ihan vähän niin kuin vähemmän, Joo. eli suorempaa. Herra jestas, mitä lyöntejä hei. 3,6. Enemmän oli, vaikka piti olla vähemmän. Eikö tää nyt niin sä lyöt ihan normivedon? Eikö tää aika lähelle sun niin normia? No joo, siis tuo on semmonen, kun mulla on semmonen ajatus, kun mä vedän sitä fadea, niin kyllä mä niinku fadin vedän vähän niinku tonne. Joo, se on ihan oikein. Ja sitten niinku toi draw, jos mä yritän, niin sit mä niinku tiputan tuonne enemmän. Joo, Se ihan on niinku oikein. Kyllä, kyllä. Tuo on tommonen niinku textbook. Niin, tai no jos hifistellään, niin textbook fade olisi silleen, että lapa on puolet klappäätistä. Eli jos mä tuun -4, mun lapa olisi 2. niinku 2. Joo. No me annetaan Juholle tää nyt kuitenkin. Se oli ihan hyvä. Eli vähemmän, edelleen vähemmän. No 0,6 vähemmän. No niin. Oho, No. se karkas. 0,9, mutta vasemmalle. Okei. Ai. No mut hei, hyviä vetoja. Ei pisteitä tästä. Juhalla oli lähin ja kauin, se on 0, eli 0 kaikille. Eli siis pökölökö meni tää? Lökö. Noniin. Sanna johtaa 1 pisteellä, Juho -1 ja Juha nollissa. Ai. Viimeinen erä. Ja nythän me mennään sitten tähän kuninkuuslajiin tässä viimeisessä, eli se on 0,0, Oh! mistä tullaan. Eli suora Okei. lyönti. Lyödään luoti okei. suora lyönti. Jotkut on sitä mieltä, että golfissa ei ole suoraa lyöntiä. Eikö se ole virhe? Tähän sanotaan virheeksi. Niin. Eikö se Mutta nyt me Aina. tullaan 0 kulmasta. Mutta on niin tosi mielenkiintoista Sannallekin tuossa totesi, että eihän tällaisella kerhopelaajalle aavistustakaan, niin kuin miltä sen pitäisi niin kuin tuntua, kun sä lyöt niin sateenkaaren väreissä noita driveja, kun se ei tule joka kerta samanlaiselta pakasta ulos. Tuleehan se. Niin ei ole niin kuin mitään hajua, että mistä se maila niin kuin tulee niin kuin, ja miten päin. Ja Mutta sehän onkin siis, mä sanoisin, että niinku ihan siis kilpapelaajista harrastajapelaajiin, niin siis yksi tärkeimpiä asioita on siis suunnanmuutos, että miten se tapahtuu. Että onko se tehnyt niinku, ja se mikä vaikuttaa siihen varsinkin klubipelaajilla paljon, että monesti taaksevienti jää vähän niinku kesken. Ja sitten se suunnanmuutos hajoaa, että se lähtee helposti ulkoille tai sitten se lähtee kippaan, eli lantio lähtee työntyä eteenpäin. Että olisi hyvä muistaa aina, että se taaksevienti pitää ladata kunnolla ja sen jälkeen se suunnanmuutos ratkaisee sen, että mistä sä tuut. Et se on ehkä se tärkein. Mailahan liikkuu swingin aikana, sehän on kaikista hitaimmillaan tuolla, että se oikeastaan jopa niinku pysähtyy. Yes. Et monilla on se ongelma, että ne lähtee niinku ryntää sieltä liian nopeasti, että antaisi itselle vähän aikaa tuolle, että liikejärjestys lähtee oikein. Se on eka alhaalta ja niinku vikana sit vasta kädet sieltä. Kyllä, just näin. Tunnistan itselläni ton, että pikkusen lähtee ryntäämään tuolta hyvässäkin lyönnissä. Hei nyt sen verran Sanna ennen kuin lyöt, koska me pelataan nyt 0, yes. niin nyt jos käy niin, että sektori heittää 3 astetta, eli tulee 3 sisältä tai 3 ulkoilta, niin se on miinus. Se on miinus. Okei. Okay. Tämä vie ihan ylivoimaisesti. Totta kai se vie. Kaikki sanalyönnit on ollut muuten väylällä. 0,4. Sä oot kaikki osunut tähän mennessä 0,4 päähän. Tuo oli niin hieno. Mä löin jo kerran 0,2, niin eikö se laskettaisi sitten tähän? Ollut vähän tylsää talvella treenaa, niin treenannut vaan jotain numeroita, kun Joo. kollegat Espanjassa on treenannut golfin pelaamista. Puolessa ja puolessa. Siinä oli lapa pahasti kiinni, mutta klappäät saattaa olla silti. 2,2 sisältä. Huh! Mutta toleranssissa edelleen. Joi. Flirttaili vähän miinuspisteen kanssa siellä. Ai. Mutta toi on niinku hyvä. Mä tiedän, että jos mä en yhtään niinku yritä ajatella, että tuu vähän enemmän ulkoa, niin se tippuu heti sinne sisälle. Totta. Et tällä viikolla ja sitten nämä fiiliksethän vaihtelee. Et sit mä teen kuukauden päästä, niin mä saatan yhtäkkiä olla niinku tehnyt liikaa ja sitten mä tuunkin liikaa oikealta ja sitten pitää taas tulla vähän takaspäin. Et sitähän golf on, että se niinku elää koko ajan ja mun tapauksessa mulla on niin iso treenimäärä, että tälleen sä treenaat jotain fiilistä, jotain juttua, niin sä saatat kuukaudessa ylitehdä sen. Sitten sä lähdetkin takaisin toiseen suuntaan. Niin, sen sitähän takia, se. Kuulosti todella tutulta tuo, että hirveästi se ailahtelee, mutta sitten kun se sanotaan, että reenimäärät, niin siinä mentiin tosi eri suuntaan mitä itsellä. Niin, tai väylältä toiselle ailahtelee. Niin. Mutta sen takia on hyvä niin olla tämmöisiä objektiivisia laitteita, jotka kertoo sen totuuden. Laitteet, video, mä kuvaan swingia paljon, koska fiilis ei ole aina se oikein. No niin, yksi vielä. Oi, nyt oli hyvä veto. Hei. 1,6 vasemmalle.
Eli siis miinuksella. Niin, oikein. Okei. Ei kun siis ulkoilta sisään. Joo. Mut hei, Mä vähän 0,4 päässä taas oli paras. On kovia. No Tossa on kaikki ihan fairway splittereitä. Evian Championship Tee. Tälle ei voi tulla kuin suori. Kävitkö Sanna backillä vai? Tilannehan on siis tiukka. On. Mutta se mikä näissä on niinku, tälleen niinku kerhotason pelaajalle niinku mielenkiintoista on oikeasti, niinku, että no niin kuin Sanna vähän tuossa alleviivasi, että vaikka se fiilis ei aina vastaa sitä, niinku, miltä se näyttää, sit, mihin se lähtee se pallo. Mutta niinku, todella niinku, mielenkiintoista tämä data, ainakin itselle. Ja just toikin, että se niin saa sen datan siitä, että kun siinä on monta muuttujaa, Just näin. että onko se, niin se, tuleeko se lapaa oikeasti sieltä ulkoa sisälle, vai onko se lapaa vaan kiinni. Kyllä. No niin, 0,0. Suoraan halutaan. Sehän me toimitetaan. Oi, kun se lyö hienosti tuota palloa. 1,1 sisältä. okei. Very good. Joo. Very good. Maaleissa ollaan. Tässä samaa mitä mä sanoin silloin, kun me oltiin Minniä vastaan, pelattiin se 3 reiän haaste, niin mä sanoin samaan, että kun mitä lyhempi kisa, sitä parempi sauma meillä on pärjätä Juhankaan. Koska nyt tuurillakin on iso vaikutus. Mä lyön kohta 0. Tarkoitat tourilla vai tuurilla? Kummalla on iso vaikutus? Tuurilla on Tässä on nyt aika monta tuuria. Täällä on Aasian tuuri, täällä on LPGA kautta ET, täällä on kaikkea, lettiä. Minkä tuuri haluat? Mä oon tuurin kyläkaupasta. Aika hyvä heitit muuten tuo. Aika hyvä. Onko koko päivän täällä? Onko taiteilija itsekin yllättynyt? Ei, no se on sisältä. 4,6. Se Vähän tuli. nyt lähti Nyt tonne. se niinku tunsi, että se Tuliko? tuli tuolta. -1. Ai. Onko vielä yksi lyönti? On yksi lyönti vielä. Pystyy vielä kumoaa. Ja eikö Juha johaa tätä vielä? Ei, Sanna johtaa. No en todellakaan joha, mutta olin kuitenkin, en ollut hännillä, mutta nyt on niinku, me ollaan Juhonkaan tavallaan jaettu, no T2 Juhonkaan tällä hetkellä. Niin jo, teillä on maksumiehen paikasta nyt kysymys. Oli väkinäinen. Oli helvetin väkinäinen. Mites toi? Paljon tuli? 3. lähtee. Ootko ikin kuullut tätä läppää? Tänään viimeksi. Shot clockihan tässä käy. Onks mielestäni se olisi ollut jäätävä, jos se olisi niinku 10 sekunnin shot clock? Se on 2 sisältä. 2,1. Ja alkaa mies tuntee. Hyvä Juha. Mut hei, -1 tuli se, mutta hyviä lyöntejä. Oli joo. Ei hai, mä oon todella tyytyväinen tähän. No niin, vittu mä löin kerralla sen tuohon. Juho, yksivaltaisen tuomarin oikeudella, niin jokaisesta 0,0 sä saat 1 pisteen. No niin, Käy. Ja sulla on mahdollisuus voittaa tää vielä. okei. Mutta te olette nyt molemmassa -1 vai? Joo, Kyllä. kyllä. 2 lyöntiä kärjestä. Paha. 9 lyönnin kisassa. Aikas veto. 0,2. Hieno. Hienoa. Sillä on 1 Hieno. piste jo varmistettu, hei. Juha, sä oot maksaja. Elää vielä sano, voihan mä vetää sen. Eikö voittaa sä miinukset jo? Siellä on 2 lyöntiä vielä tossa. Ja kesken peli rupeaa huutelemaan sieltä. Totta. Sä oot kuin Mertaranta. 10 minsaa matsin jäljellä ja ei vaaran paikka. Nyt kun jinksas. Voidaan leikkaa toi Mertsi on goat. Mä luulen, että ei voida. Big hooken. Toi ei ole 0,0 toi Ei, veto. 1,3. Ai oli marginaalis Alueella. kuitenkin. Vaikka oli vähän tonne nopea Vähän vasta. oli lapa kiinni. Siinä oli ja sitten vähän just se klassinen, että se taakse vienti jäi vähän kesken. Lapa oli 5,8 astetta suljettu. Oho. Noniin. One more time. On komea veto. 1,4 vasemmalla. Eli Juissi palaa nollille. J. Valvio -1, Sanna +1. Voidaan lähteä kerholle ottaan pikku juomat. Kiitoksia, että onnittelut Kiitos, voittajalle. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Onko tuomarilla vielä jotain lisättävää tässä Joo, vaiheessa? Joo, siis taso oli oikeasti kova. Mun mielestä löitte ihan hemmetin hyvin. Ja ehkä sitten semmonen niinku, kun nämä laitteet on tosi hyviä, mutta ennen kaikkea se, että näitä kannattaa osata oikealla tavalla käyttää. Just tää. Mä meinasin kans sanoa. Tähän voi niinku hukkua tähän datamäärään, mutta just tämän tyyppistä treeniä esimerkiksi mitä nyt te teitte. Et se on yksi luku, mihin sä niinku tutustut ja mitä sä tutkit ja mihin sä yrität vaikuttaa, mutta se, että jos sä näet sen 25 parametria ja sitten spekuloit niitä kaikkia, niin totaali sekoaminen. Mä ottaisin niinku yhden jutun tähän lisäksi, että käyttäkää ihmiset
golfopettajien palveluita, että te saatte pro kuitenkin, sillä on hyvä silmä, se näkee, että mitä teidän ehkä kandeissa työstää, sitten se kertoo sulle, mitä sä työstät, sitten se on näiden laitteiden videon, minkä vaan avulla sitten helppo itsenäisesti mennä niin kuin sitä treenaamaan. Mä suosittelen tota tietä enemmän kuin se, että katsoo 14 YouTube-videoa ja ottaa sieltä kaikki vinkit ja yrittää vähän fiksaa kaikkea. Että... Paitsi tämä YouTube-video kannattaa katsoa. Te voitte tilaa sen kanavan tietenkin tosta ja tietenkin tilaatte ja kerrotte, mutta myös se, että esimerkiksi toi pieni pömpeli tossa, rakas Garminin R10, niin se maksaa vähemmän kuin tämä driveri. Eli kannattaako ihmet, jos et sä osaa draivaa tai lyödä millä tahansa mailalla, niin kannattaako sun painaa se tonni siihen uuteen mailaan vai ostat sä puolella hinnalla tosta, missä saat sitä tietoa itsellesi, meet senkaan sinne Prolle, kerro vähän, mitä mä teen, mitä mun pitää muuttaa ja näin. Ja sitten molemmat. Niin, Niin, just tuli tullut samaa, että kyllä kannattaa kuitenkin satsata vähän mailoihin. No niin, hei, ensi kertaa. Kiitos, moi. Kiitos. No niin. Toi oli ihan kulta. Häh?